Me ollaan tietyllä tavalla niin kuin aika etunojassa. Joskus oli, että jotkut kuulu etujoukkoihin. Niin siinä mielessä, että kun ei ole vielä näitä maakuntiakaan, että nehän on vasta niin kuin työn alla, niin me ollaan jo, niin kuin kehitetään niiden lapsiystävällisyyttä. Mutta tässä Lapessa niin me ollaan niin kuin hyvin tämmöisiä niin kuin dynaamisia ja ennakoivia näissä asioissa. Mutta tämä LAPE, eli lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma, niin se ei sinänsä ole niin kuin sidonnainen tähän sote- ja maakunta-asiaan. Että tätä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmaa ja sitä, että lapsilla olisi mahdollisimman hyvää arkea, eri ammattilaiset toimisivat yhteen ja olisivat lapsen lähellä ja osasivat kohdata heidät, niin sitä tarvitaan oikeastaan ihan riippumatta siitä, että tuleeko maakuntia tai ei. Mutta ja LAPEn lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman tavoitteena on luoda jokaiselle lapselle ja nuorelle suotuisa kasvuympäristö ja tukea perheen hyvinvointia hyvin kokonaisvaltaisesti ja pitkäjänteisesti ja uudistua siinä hallinto- ja ammattikuntakeskeisyydestä ja lapsi- ja perhelähtöisyyteen, joka on jo Suomessa nyt varmaan niin kuin ainakin 10 vuotta niin kuin toiveessa ollut uudistumisen suunta. Ja sen vuoksi sitten edistämme lasten ihmisoikeuksia ja yhdenvertaisuutta, perheiden omien voimavarojen vahvistumista, perheiden monimuotoisuuden parempaa tunnistamista ja sitä, että jokaiselle lapselle ja nuorelle saataisiin sopiva tuki oikeaan aikaan ja heillä olisi niitä turvallisia ja välittäviä aikuisia lähellään. Mutta jos sitten niin kuin ajatellaan nyt LAPEa tässä uudessa toimintaympäristössä valtion ja erityisesti kuntien ja maakuntien tehtävien muuttuessa, niin te huomaatte tuolla valtion kohdalla on keltaisella tuo perus- ja ihmisoikeuksien turvaaminen ja arviointi. Niin oikeastaan me ollaan nyt tässä sillä asialla, että sosiaali- ja terveysministeriön, opetus- ja kulttuuriministeriön niin kuin valtion toimesta edistetään ja tuetaan sitä, että vaikka lasten ja nuorten palveluissa tehtävien jako muuttuu, niin se edelleenkin toimisi mahdollisimman hyvin lapsen ihmisoikeuksia ja lapsen hyvää elämää turvaavasti. Ja tältä lasten näkökulmasta niin se, että pelkästään maakunta on lapsiystävällinen, niin se ei oikeastaan riitäkään, koska niin kuin kaikki hyvin tiedätte, lasten palveluissa se vastuu jakaantuu niin, että kunnalla oikeastaan edelleenkin on kun valtaosa, voisi sanoa, lasten arjen tuesta ja palveluista niin rahallisesti kuin jos ajatellaan sitä lasten ja nuorten omaa elämää, arkea ja ajankäyttöä. Ja sen takia me tässä LAPEssa ollaan niin kuin kehitetty tämmöinen niin kuin sotea täydentävä käsite kuin SI-sote, eli vallan se lapsiystävällisen maakunnankin tekeminen on oikeastaan niin kuin tätä SI-soten tekemistä, eli sitä, että miten se maakunta ja kunta tulevaisuudessa toimii mahdollisimman hyvin yhteen lapsi- ja perhelähtöisesti. Mistä me oikeastaan puhutaan, kun me puhutaan lapsiystävällisyydestä? Se sana on ehkä pikkusen hassu, koska se on hyvin pehmeä sana, mutta siihen ollaan kuitenkin päädytty, että puhutaan siitä, eikä puhuta lapsen oikeusperustaisuudesta, jotta tämä olisi kaikille helposti otettavissa ja sulatettavissa. Ja kun tässä on tavoitteena se, että tämä ei ole mitenkään juridinen asia pelkästään, vaan että tähän lähtee kaikki ihan aidosti mukaan. Mutta jos me puhuttaisiin pelkästään ystävällisyydestä, niin me puhuttaisiin hyvän tekeväisyydestä ja ehkä hyvän tahdon elkeistä, ja ne ei riitä, vaan meidän pitää kyllä ymmärtää, että lapsiystävällisyyden takana on YK:n lapsen oikeuksien sopimus, ja se on velvoittava. Mä tuon nyt esiin nämä 4 yleisperiaatetta, koska ne on hyvin keskeisenä tässä ohjeistuksessa, mitä sitten tänäänkin esitellään enemmän. Ja nämä 4 yleisperiaatetta on semmoisia asioita, että ne on itsessään siellä artikloja, mutta että ne heijastaa koko sen sopimuksen soveltamista. Ja ne on siis yhdenvertaisuus, oikeus kasvaa täyteen mittaansa, eli oikeus jäädä eloon ja kehittyä, lapsen edun arviointi ja sitten osallisuus. Ja en mene näihinkään sen syvemmin, mutta kun Maria-Kaisa tuossa haastoi tuon lapsen edun arvioinnin, joka on tämä 3. artikla, niin siitä vielä vähän ehkä enemmän. Lapsen etu tulee harkita päätöksenteossa aina ensisijaisesti, koska seuraava sukupolvi, kun rakentaa edellisen sukupolven päälle, niin tämmöinen laastarointi tai virheiden korjaaminen on paitsi tehotonta, niin äärimmäisen kallista.
kiva tietää, että meitä lapsenoikeuksien puolustajia on ainakin me olemme jäljellä, mutta täällä me tietysti toivotaan, että meitä on sitten paljon lisää, kun te liitytte tähän joukkoon. Kiitoksia. Kiitos Inka ja kiitos, että saan olla täällä. Mä oon tosiaan Rimpelän Markku Hämeenlinnasta, strategiajohtaja. Ja miksi mä oon täällä tämmöisellä tittelillä, niin tuohon kesäkuun alkuun asti, niin mä oon alkuelämäni tehnyt töitä lasten ja nuorten eteen ja teen edelleen jatkossakin tässä roolissa. Että strategiajohtajan tulevassa kunnassa on avainasema siinä mielessä, että kun kunnistahan tulee pitkälti lasten ja nuorten palvelujen kuntia elinvoimakunnan tietysti lisäksi. Ja oon ollut mukana tässä LAPE-työssä alusta asti. Ja tosiaan nyt mun näkökulma tähän lapsiystävällinen maakunta tematiikkaan on tämä johtaminen lapsiystävällisessä maakunnassa. Ja poimin sieltä teille jaetusta paperista pari lausetta, jotka oikeastaan tätä johtamista hyvin paljon niin kuin kuvastaa. Eli tämä on kysymys siitä hallintotavasta, miten tämä hallintotapa muodostuu ja minkälainen ymmärrys ihmisten korvien väliin syntyy tässä johtamisessa, kun puhutaan lapsi- ja perhepalveluista. Et siinä mielessä lapsi- ja perhepalvelut on eri asemassa kuin monet muut palvelut siellä maakunnassa, kun siitä on suurin osa niistä palvelukokonaisuudesta jää kuntaa. Et noin 80% jää palveluista kuntaan. Että maakunnassa ei mitenkään tulla yksin pärjäämään onnistumisessa. Ja sen takia tämmöinen lapsiystävällinen hallinto, että tällä varmistettaisiin kuntien ja maakunnan toiminta johdonmukaisena niin, että ymmärrettäisiin molemmissa tahoissa nämä lasten ja nuorten ja perheiden palvelut kokonaisuutena. Ei voida irrottaa niin kuin perusopetusta ja varhaiskasvatusta lastensuojelusta tai muusta palveluista, jotka oleellisesti kuuluu siihen kokonaisuuteen. Tämä koko malli perustuu yhteiseen asiakkuuteen ja yhteiseen johtamiseen. Yhteisessä johtamisessa pitää, niin kuin siinä teille jaetussa paperissa on, niin olla se yhteinen strateginen näkemys. Maakunnalla pitää olla sellainen strategia, joka pohditaan myös kunnan palvelujen näkökulmasta. Siellä pitää olla yhteiset päämäärät, yhteiset tavoitteet. Yhteinen tiedonhallinta, eli lapsivaikutusten arviointi, plus sitten se tieto, mitä tällä hetkellä tuotetaan, vaikka THL tuottaa tai muilla tahoilla tuotetaan. Et se on valittu sinne maakuntaan sellainen tietopaketti, joka ohjaa sitä johtamista. Ja yhteiset resurssit, eli ymmärrys siitä, mikä kokonaisuus on käytettävissä rahana ja henkilöstönä lasten ja nuorten palveluihin siinä maakunnassa. Ja yhteisen resurssin ymmärtämiseksi ollaan nostettu esiin lapsibudjetointi, eli väestölähtöisen budjetoinnin yksi muoto. Ja pitää ymmärtää ja osata analysoida, että mikä se lapsibudjetointi siinä maakunnassa, mikä on se budjetti, mikä on käytettävissä. Ja millä tavalla oikeasti suuntaamalla sitä rahaa saadaan aikaiseksi ne tarpeenmukaiset palvelut ja saadaan aikaiseksi se kustannussäästö, jota niin kuin jatkuvasti huudetaan ja perätään. Syrjinnän kielto on yksi YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen 4 yleisperiaatteesta, josta Inka juuri tässä aluksi mainitsikin. Eli siis on erittäin tärkeä oikeus. Ja sopimuksen mukaan valtion on taattava kaikille lapsille ilman minkäänlaista lapseen tai hänen vanhempiensa ominaisuuksiin perustuvaa syrjintää sopimuksen kaikki oikeudet. Ja tässä on merkittävä huomata, että tämä sopimus on siinä mielessä erityislaatuinen, että kaikille lapsille ilman lapseen tai hänen vanhempiinsa kohdistuvaa, ominaisuuksiin kohdistuvaa syrjintää. Ja kaiken julkisen hallinnon on noudatettava sopimuksen velvoitteita. Ja on myös varmistettava, että yksityiset palveluntuottajat toimivat yleissopimuksen määräysten perusteella. Ja komitea on painottunut, että vaikka yksityiselle sektorille annetaan mahdollisuus tarjota palveluja tai vastata instituutioiden toiminnasta, niin se ei mitenkään vähennä
valtion velvollisuutta taata kaikkien lapsen oikeuksien sopimuksen velvoitteiden toteuttamista kaikilla lapsilla. Yhdenvertaisuuden edistäminen sekä valtion osalta että myös kunnissa ja tulevissa maakunnissa niin edellyttää, että lasten ja nuorten ja lapsiperheiden moninaisuus ja eri ryhmien yksilölliset tarpeet tunnistetaan. Tässä diassa on mielestäni yksi parhaimpia kuvituksia siitä, mitä tähän aiheeseen löytyy. Eli monimuotoisten perheiden kuvitettu näkökulma perheiden monimuotoisuuteen. Erityisen mainiolla tavalla kuvattu. Perheiden monimuotoisuuden tunnistaminen on erityisen tärkeää, sillä vain tunnistamalla monimuotoisuus voidaan taata toimivia palvelujärjestelmiä ja sosiaaliturva kaikille lapsiperheille. Siinä missä sosiaaliturvan leikkaukset tai esimerkiksi päivähoito-oikeuden rajaukset eivät välttämättä kurita niin pahasti osaa perheitä, voi esimerkiksi yksinhuoltaja ja monikkoperheet kärsiä niistä huomattavasti keskimääräistä enemmän. Kun me tehdään näitä päätöksiä, suunnitellaan, tehdään tulevaisuudessa palveluja, kehitetään sitä hallintoa, niin kysymys on siinä, että mikä rooli lapsille annetaan. Ja nyt karkeasti voisi ajatella, että rooli on ainakin neljänlaisia. Se rooli voi olla tällainen alamaisen rooli, jonka tehtävänä on ottaa se, mitä annetaan. Se voi olla ehkä tällainen asiakasrooli. Tuossakin mä sanoisin ehkä kriittisesti, että kun me ollaan pohdittu esimerkiksi niin kuin arvioinnin tapoja tai seurannan tapoja, niin mä en ole niissä hirveän paljon nähnyt pohdintaa siitä, että kun siirrytään tällaiseen ikään kuin asiakasdemokratiaan, että kuinka paljon se edellyttää sosiaalista pääomaa sen tyyppinen asiakkuus ja paljonko siitä on huomioitu, lapsille luonteenomaiset tavat vaikuttaa. Sitten voisi ajatella, että niin lapset voisivat olla myös tällä kansalaisia, osallistujia, jotka osallistuisivat päätöksiin ja keskustelisivat, ja jotka voisivat ihan oikeasti vaikuttaa, ja joille olisi rakennettu joukkovuorovaikutuksen areenoita. Ja sitten on tärkeää korostaa, kun puhutaan lapsen oikeuksista, että lapsia voisi katsoa myös oikeussubjektina. Jotakin tällaisena, joilla on peruuttamattomia oikeuksia, joiden toteutumista pitää arvioida, ja näiden oikeuksien toteutumista pitää tukea. Jo siinä vaiheessa, kun päätöksiä tehdään ja suunnitellaan. Ja mun tekisi mieli väittää, että noin kaksi ylempää roolia on lasten osalta korostunut tässä meidän sekä sote- että maakuntauudistuksessa, ehkä enemmän kuin noin kaksi alinta roolia. No niitä osallistumisen tapoja, mä oon huomannut sillä, että kun mä oon miettinyt sellaista analyyttistä tihentymää siitä, että mitä näistä osallistumisista voi sanoa, niin tässä on varmaan yksi parhaista. Tatu- ja Patu-kirjassa lapset pääsevät harvoin osallistumaan aikuisten kokouksiin ja tapahtumiin, joissa päätetään lasten asioista. Se on kuitenkin mahdollista, jos naamioituu parrakkaaksi aikuiseksi. Tässä on tämä sukupolvien välinen niin kuin ristiriita. Tässä on myös tuo sukupuolinäkökulma. Parrakas aikuinen on luultavasti aika todennäköisesti mies pikemminkin kuin nainen. Mutta tosiaan se, että missä määrin ne osallistumisen kanavat on sellaisia, että ne mahdollistaa lapsille oikeuden osallistua. Ja lapsilla tarvitaan kaikki alle 18-vuotiaista. Varmaan meidän on helpompi järjestää joku nuorisovaltuuston kaltainen toiminta, jossa on joukko nuoria, joilla on aika paljon jo, niin kuin, kykyä ilmaista itseään käsitteellisesti. Ehkä jo sellaista niin kuin, oppimista, miten vaikutetaan. Mutta mitä se annetaan kaikille lapsille ja nuorille? Myös heille, jotka on alle kouluikäisiä. Tai peruskoulun ykkös- ja kakkosluokalla. Ja nyt meillä Suomessa on ikään kuin tapana ajatella, että kun me edistetään demokratiaa, että se usein pelkistyy tuohon edustukselliseen demokratiaan. Tai jollain lailla tuohon osallistuvaan demokratiaan. Ja nyt varmaan on hyvä erottaa tuossa, että mitkä on ne lapsille ja nuorille tarkoitetut edustuksellisen demokratian muodot maakuntahallinnossa. Erilaisten kuulemistilaisuuksien, mutta myös tällaisten maakunnallisten nuorisovaltuustojen kautta. Ja mitkä on sellaisia sit kaikille lapsille ja nuorille tarkoitettuja muotoja. Ja mä luulen, että toi vasen puoli kaikille lapsille ja nuorille tarkoitetut muodot on se, mihin pitäisi kiinnittää huomiota. Ehkä kaikkein tärkein, minkä mä toivon, että tullaan muistamaan silloin, kun tätä maakuntaa kehitetään, ja mikä on äärimmäisen oleellista sen takia, että lasten oikeusturva ja oikeusturvakeinot tulee tehokkaasti käyttöön, on se, että sillä lapsella itsellään on riittävästi tietoa omista oikeuksistaan ja näistä oikeusturvakeinoistaan. Maakunnassa pitää, niin kuin kaikessa muussakin toiminnassa pitää, mutta nyt kun me ollaan kehittämässä tätä uutta hallintoa, niin sen hallinnon täytyy ottaa huomioon se, että varmistetaan se, että kaikilla lapsilla on iän ja kehitystasonsa mukaisesti
tiedot niistä omista oikeuksistaan ja he osaavat niitä käyttää. Sen lisäksi tietysti, että meillä viranomaisilla ja kaikilla lapsien kanssa toimivilla on riittävät tiedot ja taidot niitä lapsen oikeuksia toteuttaa. Mutta jos lapsi ei itse tiedä omia oikeuksiaan, niin hän ei tiedä, että hänen oikeuksiaan loukataan, eikä hän osaa silloin vaatia niiden oikeuksien korjaamista. Jos miettii tätä lapsiystävällisen maakunnan kysymystä ja sitten vähän sen niin kuin yhteyttä tähän yhdyspintatyöhön, jota tuossa käyn tarkemmin läpi, niin oikeastaan kiteyttäisin melkein sen kommentin ja sen, että minkälainen on lapsiystävällinen maakunta, mitä se edellyttää, niin oikeastaan kolmeen teehen, joista ensimmäinen on tahto, toinen on tieto ja kolmas on toimintakulttuuri. Tahto laajasti, palaan siihen tuossa tarkemmin, että tarvitaan kansallista tahtotilaa, tarvitaan maakunnallista, tarvitaan kuntia maakuntien välistä tahdon muodostusta ensivaiheessa siihen, että lasten, nuorten ja perheiden palveluja tarkastellaan, organisoidaan, järjestetään ja tuotetaan asiakaslähtöisesti ja LAPE-lähtöisesti. Tieto tuli tässä esityksessä hyvin, tai puheenvuorossa hyvin esille, ja sitä tässä ohjeistuksessakin hyvin sivutaan. Se liittyy siis kaikkeen hyvinvointitietoon väestötasolla, lapsi- ja perhetasolla, yksilötasolla, sen yhtenäiseen käyttöön, sen hyödyntämiseen. Siihen kytkeytyy myös tämä lapsibudjetointi, näkökulma, tietoisuus siitä, mistä kustannukset aiheutuu, miten niihin voidaan vaikuttaa, miten yhdessä voidaan vaikuttaa, mitä kannustimia on ja niin poispäin. Ja sitten tämä toimintakulttuurinäkökulma on hyvin keskeinen myöskin liittyen siihen, että miten johdetaan, miten asetetaan tavoitteita, miten tämmöistä verkostomaista, moniammatillista ekosysteemiä, niin kuin hienosti sanotaan, johdetaan systeemistä kokonaisuutta, jossa ei riitä, niin kuin on tullut esille, että kunta tai maakunta, edes kumpikaan niistä, vaan tarvitaan lukuisa määrä muita toimijoita, järjestöjä, seurakuntia niin edelleen, ja sitten erimuotoisia palveluntuottajia siellä valinnanvapauden piirissä myöskin jatkossa, jotka sitten yhteisvoimin jonkinlaisena tällaisena verkostona sitoutuvat ja turvaavat ja varmistavat palvelujen lapsi, nuori ja perhelähtöisyyden. Ja sen systeemisellä ajattelulla on niin tyypillistä se, että se mitä joku toimija tekee, se vaikuttaa suoraan niihin muihin koko siinä systeemisessä kokonaisuudessa. Onneksi on niin, että useimmilla lapsilla ja nuorilla ja perheillä asiat sujuvat ihan mallikkaasti ja tämä ei aiheuta varmaan siihen sen ihmeempään, mutta sitten tietenkin kun palvelujen tarve kasvaa eri syistä, niin sitten myöskin nämä yhteensovittamisen, yhdyspinnan, välinputoamisten ongelmat, tiedon kulkuun liittyvät ongelmat, varhaiseen tukeen, näin poispäin liittyvät haasteet, niin ne kasvaa ja tavallaan silloin se kunnan ja maakunnan yhdyspinta korostuu ja sitten myöskin maakuntien yhteistoiminnassa tehtävien asioiden vaativimpien sote-palveluiden tarve sitten tulee kuvaan mukaan ja niin poispäin. Ja me on joitakin tällaisia aihepiirejä myöskin käyty läpi ja kuultu näihin liittyviä tahoja ja tehdään niihin sitten myöskin ehdotuksia. Keskeistä on todella tämä kunnan maakunnan suhde, siihen liittyvät asiakirjat, strategiat, mitä tässä päivän pääteemana ja otsikossa olevassa ohjeistuksessakin on maakuntastrategian osalta muun muassa käsitelty, samoin tämän lapsibudjetoinnin ja lapsivaikutusten arvioinnin asioita, että miten ne tässä sitten kuntien ja maakuntien yhteistoiminnassa huomioidaan.